sijoitettu se kontrolliin vai prisoniin vai mihin? Minkä paikan herras luet olla? Ei oo väli. Pyritäänkö kontrollia sitten vaikka? Otan toi pää katosta haltuun. Toivotaan, että siellä on luuttia. Täällä ei ole yhtään kingiä tehtävä. Mä tiedän, onko tässä pelimuodossa ollut. Ei se ole koskaan ollut. Maan eka. Kaunasin katolle. Niin. Katolle. Viereiselle katolle vai? Onne. Minä. Ihan tonne ylös. Nyt te heräs. Tonne. Jaha, nyt minkä loikii. Hyppää tähän. Minus 7, hyvä. 7, koita kestää 6 sekkaa. Vahingossa se on downis vieläkin. Ammoin huono. Tää duosi, mä koko ajan wipeaamassa tiimejä. Luulen, että se on nyt tässä. Missä on? Tässä on toinen mun luon. Mikä kerros? Tulee mun peräs. Track. Uja fucking kasha. Hyvin, ehkä downaantu. Mun takaa. Hyppäs just. Mä etin precisioni siihen. Ah, vittu, ne tulee tuolta. Taas. Downi. Wipe. Siinä on yksi kaveri vielä. Jos se tos. Okei. Okay. Voi. On tää vähän liian helppoa, eikö se? No en mä nyt tiedä. Vähän kuulutteli tossa noin, eikä oikein tuntunut menevä. No mutta tää on oikeesti hyvä tiimin pelaamista sano. Mitä me tää loppuhoidonkin sit? Menee. Ihan hyvin. Pistä meet mihin tahansa peliin haluat. Peskisotus. Semmonen matsi se.